kiekko. No se alkoi siitä, kun mä olin 5-vuotias ja sanoin, että mä rupean näyttelijäksi. Ja sitten on mulla ollut koko kouluajan, niin että mä en edes suostunut millekään ammatinvalinnan ohjaajalle menemään, kun mä ajattelin, että se pilaa mun hienon suunnitelman, jos se sanoo mulle, että et sinä sovi näyttelijäksi, sinun pitää ruveta yliopisto-opiskelijaksi tai jotain tämmöistä. Mä olen Lauri Nurkse, 2005 valmistunut elokuvaohjaajaksi ja nyt täällä kolmannen pitkän elokuvan Nuotin vierestä -tiimoilta visiteeraamassa. Mä olen Riku Nieminen ja mä olen 2012 vuonna valmistunut teatterikorkeakoulusta ja tää on mun 5. leffa, missä mä näyttelen. Ensi ilta on 1.1.2016. Kyllä, ja elokuva kertoo Artosta, jota Riku näyttelee. Arto on tommonen 30-vuotias insinöörimies, niin kuin häpeänpelkoinen ihminen, vähän rajoittunutta, aika tarkkaa elämää elää elokuvan alussa tämmöisessä järkiavioliitossa. Ja saa sitten leffan alkupuolella kuulla just leskeksi jääneeltä äidiltään, että äiti haluaa osallistua karaoken SM-kisoihin. Ja se on sitten niin kuin järkytys tälle häpeänpelkoiselle kaverille, että nyt se äiti menee nolaamaan itsensä ja kaikki sinne. Ja poika päättää sitten lähteä viemään äitiä sinne kisoihin ja sillä ajatuksella, että pystyy näille insinööriaivoillaan jotenkin ehkä niin kuin ensinnäkin estämään äitiä osallistumasta ja sitten myöhemmin niin kuin ehkä jollain tavalla suojella äitiä nolaamasta itseään. Elokuvassa oli tosi hyvä tarina ja siinä oli näitä komediallisia aineksia, joista mä aina pidän, että voidaan nähdä niin kuin hauskat puolet eri tilanteissa. Se oli mulle täydellinen yllätys, että se on mun kaima. Ja kyllä mä siihen sitten pikkuhiljaa totuin, että se yllätys johtui siitä, että niin kuin vaikka siinä on joku semmoinen jännä juttu, että vaikka näyttelijä niin kuin hakee asioita itsestään sitä roolia rakentaessaan, niin ei ole hän itse. Niin siihen tuli aina alussa semmoinen, että hetkinen, tämä en ole minä. Arto tosissaan on dippa inssi ja aika tarkka siitä, mitä elämässään tapahtuu ja todella varilevainen niin kuin sisäisen maailmansa suhteen, että ei oikein uskalla sitä näyttää, että mitä on tilanteesta oikeasti ja aidosti mieltä. Kyllä siis niin kuin, kyllä mä todellakin olen hänen puolellansa ja olin hänen puolellansa koko sen leffan kuvausten ja jos myös sitä katsoessa, että minkä takia Arto sanoo tietyllä tavalla tai minkä takia hän toimii tietyllä tavalla, niin mä ymmärsin häntä. Tekeminen oli semmoista, että meillä oli aikataulut oli aika haastavat, niin kuin nykyään sanotaan, että meillä oli aamuherätyksiä siellä 3 aikaa ja sitten lähdettiin maskiin ja sitten piti jo 5 aikaa olla jossain karaokepaikassa laulamassa ja valomiehet työnsi salin täyteen savua. Ja jotenkin tuntui, että oli tosi mukavaa ja niin kuin se työolosuhteet oli semmoiset, että mua kuunneltiin ja mun tarpeet otettiin huomioon. Ja mä tunsin onnistuneeni asioissa. Rikunkaan oli ihana, tai on kiva tehdä duunia, koska huomaa, tai tuli kiva kokeilla sunkaan erilaisia juttuja niin. Myöskin tavallaan tehdä vähän erilaisia versioita niistä kohtauksista ja vähän rapsuttaa sitä niin kuin huumorin maailmaa, että kokeillaan tehdä se ihan toisella tavalla ja sitten tavallaan tuntuu, että se nappaa tosi nopeasti kiinni myöskin ajatuksista, että ja on valmis heittäytymään niin kuin kokeilemaan erilaisia asioita. Niin, no, kun ajatukset ja ehdotukset on kirkkaita, niin niin on helppo tarttua. Että aina ne ei ohjaajilta tuu silleen, että jos sulla on semmoinen mattanen aamu, tiedät sä, ja sitten se niin kuin se tunnet, kun se, niin kuin se kivi sieltä lapsuudesta niin kuin rupeaa purkautumaan. Joo. Mutta oli helppoa tehdä töitä. No meillä oli hyvä sakki, saatiin oikeastaan ne ihmiset, ketä haluttiinkin. Se on ihanaa myöskin, että sit, kun tavallaan se, kun se on aika yksinäistä se tekeminen siinä niin kuin leffan alkuvaiheessa, että ollaan ohjaaja, käsikirjoittaja, tuottajan kanssa. Sitten kun siihen saa sitä porukkaa messiin, saa kuvaajan, lavastajan ja saa ennen kaikkea näyttelijät siihen messiin, että kun se rupeaa muuttuu konkretiaksi yhtäkkiä ne asiat, mitä siinä, niin kuin, siinä paperilla on ja jengi pääsee heittämään ajatuksia, jengi innostuu ja ehdottaa. Se on ihanaa, miten se lähtee niin kuin, kasvamaan se projekti. Se oli semmoinen kohtaus, missä
mä ja Pihla, niin me revettiin joka kerta. Ja se alkoi vähän, silloin alkoi aikataulut paikkua ja silloin Lauri sanoi, että yrittäkää nyt kerran edes niin kuin olla repeilemättä. Kyllä me ehkä... Se oli se hässimiskohta. Joo, se oli se hässimiskohta. Ehkä me kerran se saatiin silleen. Niin. No toi kuulostaa vähän. Mutta tulee mulle mieleen myöskin nyt se kohta tai tilanne, missä tota kuvausryhmä odottaa, kun me Rikun kanssa Pihla oli vahingossa tiputtanut korva tämmöisen niin kuin... Mikä nyt on korvakorun, semmoisen terassin lattia tai lautojen väliin ja se oli kuvattu jo, missä me nähtiin, että silloin se koru, niin kuin, että, ja sitten se oli vaan tipahtanut ja niin. Kuvausryhmä odottaa, kun me Rikun kanssa ollaan päätetty, että me saadaan se pois sieltä. Kaikki muut, että ei tehdä, ei haittaa, tulee klaffi, mutta ei, me saadaan se jotenkin veksi sieltä. Ja sitten joku rautanen henkari ja jotain. Suoristettiin. Joo, ja teippiä ja tungettiin sitä sinne, yritettiin ja jollain kärrykän valolla. No. Niin, silleen, niin kuin, että tämä tehdään näin. Ja me saatiin se. Niin saatiin. Boom! Me saatiin se. Ai. Keskittykää käsikirjoitukseen ja siihen, että se on niin kuin, se on sen kaiken tekemisen pohja. Ja sitten se, että löytää sen maailman, sen oman maailmansa, mitä kautta haluaa kertoa asioita. Kaikki muu tulee. Kaiken muun oppii kyllä. Katsokaa leffoja, katsokaa hyviä leffoja, mutta katsokaa huonoja leffoja. Ja miettikää, että miksi ne ei puhuttele. Et meillä ainakin niin kuin leffakoulussa niin oli tärkeää katsoa myöskin semmoisia leffoja, jotka ei puhutelu ja sitten koittaa miettiä, sit, mikä niissä ei niinku toimi. Tehkää leffoja, sitten rohkeasti näyttää niitä ihmisille. Ja myöskin, että ehkä ei jää odottamaan sitä, että joku päivä joku soittaa mulle, joku koputtaa ja pyytää mua, vaan että aktiivisesti täytyy niinku hakeutua sinne. Sitten vielä, että olisi tavallaan niinku avomielinen kaikille tekemisille, että jos on vaikka ohjaamisesta kiinnostunut tai kuvaamisesta tai käsikirjoittamisesta, niin että ei pelkästään niin kuin sitä kohti meidän, vaan että tekee erilaisia asioita. On kuitenkin silti hyvä olla joku tavoite tai päämäärä. Oli se sitten semmoinen, minkä sä saavutat helposti, semmoisia pieniä päämääriä pikkuhiljaa, tai sitten se yksi iso unelma. Semmoinen, että mä, vaikka se ei toteutuskaan ole, mutta se on hyvä olla. Ja vähän sama, mikä vielä tässä leffassa, että ei liikaa mieti sitä, mitä muut on mieltä. Ei ajattele sitä omaa tekemistä muiden kautta, että mitä, ei noin kuitenkaan tykkää ja ei tästä mitään tule, vaan että fuck it. Niin. mä nautin siitä, että mä saan saatana kuvata näitä juttuja tai tehdä tätä juttua. Ja voi olla, että tuolla on sitten noita kriitikoita tai omia sisäisiä kriitikoita, jotka niin kuin epäilee, mutta ei kuuntele sitä vaan, että pitää sen innostuksen ja liekin palamassa.